Nyt tässä on vielä tää ulkopuolelta tää koko. Tuo ylhäällä on tuki. Joo, tossa noin. Mitäköhän noita tuki tekee? Ja miksei se merkin näkössä suurin, suurin, täysi puoli hiljaa, huomio seis sähkökone, dieselmotor hiljaa puoli suurin. Jännitetty. Sitten tässä on tää, käännetään vaan. No entäpäs jos koskee? Ei se tee mitään. Ui. Siis... Sitä kannattaa vetää. Joo, mä... Mistä sä sen tiedät? No... Sitä pitää... Eikö tää nyt oli? Eikö... Varmaankin kyllä. Tila, jossa on ollut ihmisiä ollut.